Tervetuloa tähän lyhyen Yoga Nidra-harjoitukseen. Yoga Nidra on selällään tehtävä meditaation kaltainen harjoitus, ja tässä ei siis tarvitse liikkua. Saa toki vaihtaa asentoa, jos tulee harjoituksen aikana epämukava olo. Voit nyt asettua selin makuulle. Halutessasi voit laittaa tyynyn pään alle ja tyynyn tai viltin myös polvitaipeeseen, jos tiedät, että sulla on sitten rennompi olo silleen. Voit myös laittaa peiton päälle, jos haluat. Tee sun olosta mahdollisimman mukava. Voit nyt sulkea silmät. Ja tarkista vielä, että tyyny on hyvin. Ja että peitto on hyvin. Ja mutkuile vähän siinä paikalla ja tunnustele, että onko nyt jokainen nivel ja lihas ja kehon mutka sopivasti siinä sun alustalla. Kun oot valmis, niin katsele suljettuja silmäluomia syvältä pään sisältä. Ihan sieltä takaraivolta asti. Katselet niitä suljettuja silmäluomia syvältä pään sisältä. Asetetaan nyt tavoite tälle harjoitukselle. Toista mielessäsi 3 kertaa. Minä olen levollinen. Minä olen levollinen. Ota nyt nenän kautta ilmaa sisään lyhyesti. Pidä pieni tauko ja puhalla ilma pitkästi ulos. Hengitä vielä toisen kerran nenän kautta sisään. Pidä pieni tauko ja puhalla pitkästi ulos. Toista vielä kerran omaan tahtiisi. Voit nyt palauttaa hengityksen normaaliksi ja tunnustella vähän, kun se hengitys liikuttelee sinun kehoa. Tuntuuko se hengitys siinä rintakehän liikkeenä? Liikkuuko vatsa hengityksen tahdissa? Tunnustele vaan. Ei tarvii muuttaa mitään. Kokeilet vaan, että missä päin kehoa se hengitys tuntuu. Tuntuuko se lantion pohjassa asti? Entäs varpaissa? Tunne koko keho. Tunne koko keho sisältäpäin. Älä yritä rentoutua, vaan tiedosta. Tiedosta se sinun keho. Ja hyväksy se juuri sellaisena, kuin se nyt on. Tiedosta. Koko keho. Koko keho aina päälaelta varpaisiin asti. Tunne se ja tavallaan todista, että siinä se on. Minun keho. Koko keho kerralla. Älä yritä muuttaa mitään. Tiedosta vain. Tunne koko keho. Tunne, kuinka se keho lepää siinä alustalla. Ja salli kaikki tuntemukset. Niitä ei tarvitse valikoida, yrittää rentoutua tai päästä eroon mistään. Riittää, että tarkkailet.
Mennä nyt koko keho läpi siirtämällä tietoisuutta. Älä yritä muuttaa mitään tai rentoutua. Siirrät vaan sitä tietoisuutta, ajatusta paikasta toiseen. Tunnet sen kohdan, jossa ollaan menossa. Voit vaikka mielessäsi toistaa kehon osan, jonka minä sanon ääneen, jos haluat, mutta ei ole pakko. Vie huomio huuliisi ja tunne ne huulet. Ylähuuli, alahuuli. Tunne kosketuspinta huulten välissä. Eli ei alahuulta eikä ylähuulta, vaan se pinta, ohut kerros, joka jää siihen väliin. Tunne hampaat. Ylähampaat ja alahampaat. Vie tietoisuus ikeniin. Tunne oikea poski sisäpuolelta ja vasen poski sisäpuolelta. Tunne kielen kärki. Koko kieli. Tunne nenänpää. Tunne, kuinka hengitys virtaa oikeassa sieraimessa ja vasemmassa sieraimessa. Tunne oikea poski ja vasen poski. Vie tietoisuus oikeaan silmään ja sinne silmän takana olevan pieniin lihaksiin. Yläluomeen ja alaluomeen. Oikean silmän ulkonurkkaan ja sisänurkkaan. Vie tietoisuus vasempaan silmään. Pieniin lihaksiin siellä silmän takana. Tunne yläluomi ja alaluomi. Ulkonurkka ja sisänurkka. Tunne koko vasen silmä ja koko oikea silmä kerralla. Molemmat silmät samaan aikaan. Vie tietoisuus pisteeseen kulmakarvojen välissä, siihen ihan keskelle. Tunne oikea kulmakarva ja vasen kulmakarva. Oikea ohimo, vasen ohimo. Tunne otsa. Tunne oikea korva ja korvakäytävä. Vie tietoisuus vasempaan korvaan ja korvakäytävään. Tunne päälaki. Tunne takaraivo ja kallon pohja. Vie tietoisuus niskaan ja kaulaan. Tunne solisluut. Tunne sydän. Tunne koko sydämen alue, koko rinta. Tunne oikea olkapää. Olkavarsi. Oikea kyynärpää. Kyynärvarsi. Ranne. Kämmenselkä ja kämmen. Tunne peukalo, etusormi, keskisormi, nimetön ja pikkurilli. Tunne edelleen oikean käden ranne, kyynärvarsi, kyynärpää, olkavarsi ja kainalo.
Tunne koko oikea käsi kerralla. Koko oikea käsi kerralla. Vie huomio oikeaan kylkeen. Koko kylki kerralla. Oikea puoli lantiosta. Oikea lonkka. Oikea etureisi ja takareisi. Oikea polvi, sääri ja nilkka. Tunne oikea kantapää, jalkapohja ja jalkapöytä. Oikea ukkovarvas, toinen varvas, kolmas varvas, neljäs varvas ja viides varvas. Kaikki varpaat kerralla. Kaikki oikean jalan varpaat kerralla. Tunne kantapää, sääri, polvi ja etureisi. Tunne koko oikea jalka kerralla. Koko oikea jalka samalla kertaa. Tunne koko oikea puoli kehostasi samalla kertaa. Oikea käsi ja oikea jalka. Sormenpäät ja varpaat. Olkapää, lonkka. Koko oikea puoli kehosta. Koko oikea puoli kerralla. Vie tietoisuus rintaan, sydämeesi ja tunne sydämesi. Vie tietoisuus vasempaan olkapäähän, olkavarteen ja vasempaan kyynärpäähän. Tunne vasen kyynärvarsi, ranne, kämmen ja kämmen selkä. Tunne peukalo, etusormi, keskisormi, nimetön ja pikkurilli. Tunne kaikki sormet kerralla. Kaikki vasemman käden sormet kerralla. Tunne kämmen selkä. Tunne ranne, kyynärpää, olkavarsi ja vasen kainalo. Vie tietoisuus koko vasempaan kylkeen kerralla. Tunne vasen puoli lantiosta. Vasen lonkka. Vasen etureisi ja vasen takareisi. Tunne vasen polvi. Vasen sääri ja kantapää. Tunne jalkapohja ja jalkapöytä. Tunne vasemman jalan ukkovarvas, toinen varvas, kolmas varvas, neljäs varvas ja pikkuvarvas. Tunne kaikki vasemman jalan varpaat kerralla. Kaikki varpaat kerralla. Tunne vasen jalkapohja, sääri ja vasen polvi, vasen reisi. Tunne koko vasen jalka kerralla. Tunne koko vasen puoli kehosta kerralla. Sormenpäät, varpaat, olkapää, polvi ja kylki. Koko vasen puoli kehosta kerralla. Tunne koko keho. Tunne koko keho kerralla. Sisältä päin. Tunne koko keho.
Edelleen ei tarvitse liikkua. Tehdään vuorosierain hengitys mielikuvalla. Eli ei tarvitse liikutella käsiä. Ajatuksen voimalla tehdään tämä vuorosierain hengitys. Hengitä sisään oikean sieraimen kautta. Hengitä ulos vasemman sieraimen kautta. Hengitä sisään vasemman sieraimen kautta. Ja hengitä ulos oikean sieraimen kautta. Hengitä sisään oikean sieraimen kautta. Ja hengitä ulos vasemman sieraimen kautta. Hengitä sisään vasemman sieraimen kautta. Ja hengitä ulos oikean sieraimen kautta. Jatka hetki omaan tahtiin vuorosierain hengitystä. Voit nyt palauttaa hengityksen normaaliksi. Ja tunne koko keho. Tunne koko keho kerralla sisältäpäin. Ihan kaikki sormenpäät ja varpaat, päälaki. Koko keho kerralla. Tunne, kuinka se keho lepästää alustaa vasten. Keho on hiljaa. Tunne koko keho. Koko keho kerralla. Voit nyt ottaa vähän syvemmän hengityksen sisään ja ulos. Aletaan pikkuhiljaa lopetella harjoitusta, mutta pidä vaan vielä silmät kiinni. Ja kuuntele ääniä ympärilläsi. Tunne ympäröivä tila. Voit varovasti liikutella sormiasi, vaikka hiero etusormea ja peukaloa yhteen ja käydä vaikka kaikki sormet läpi yksi kerrallaan. Kuuntele, mitä sinun keho haluaa. Haluuko varpaat vähän liikkua tai haluatko sun keho vähän venytellä? Kuuntele sen toiveita ja toimi niiden mukaan. Ja voit vielä pitää silmät kiinni. Ja alkaa ehkä pikkuhiljaa suunnitella ylösnousemusta. Voit viedä oikean käden pään vierelle ja kierähtää oikealle kyljelle ja lepäillä siinä vielä hetken. Pyöristää vähän selkää ja hengitellä. Ja sit kun oot valmis, voit työntää itsesi kylki edellä istumaan ja avata silmät ja
katsella vähän ympärillesi.